Tervehdys, se on Markus ja tuossa vaimo oli tehnyt hahmotukseen tämmöisen jouluisen kehyksen ja hyvää joulua Kuopiosta. Ja tässä on Puijon torni ja joulupukki. Ja tosiaan nämä kehykset löytyy tuolta hahmotus.fi, ilmaiset joulukehykset Kuopio. Ja täällä oli monenlaisia näitä lumihiutale-filtterillä ja sitten ei ollut lumihiutaletta näissä oikein puolimmaissa ja osassa on vähän eri väreissä löytyy. Valitsin tästä tämän alimman, ei filtteriä, ja tähän tuli sitten oma kuva tuohon tilalle. Ja lähdetään tekemään, eli täältä ladataan ensin tallennekuvaa nimellä, tallennetaan se omalle koneelle. Hahmotus Frames, hyvää joulua, valkoinen, ei kehyksiä. Tallensin se omalle koneelle ja sitten minulla on täällä Facebookista oma profiilikuva. Tallennetaan myös se omalle koneelle. Ja sitten meidän voi käyttää erilaisia ohjelmia, esimerkiksi Canva. Canvalla voidaan yhdistää nämä kaksi, että siitä tulee tämmöinen yhtenäinen kokonaisuus. Mutta tehdään tämä ihan nollasta. Mennään tuohon Canvan etusivulle. Canvahan voi ilmaiseksi rekisteröidä ja täällä laadi suunnittelumalli ja tästä tuo mukautetut mitat ja laitetaan tähän 500 ja 500 kuvaa tehdään ja laadi uusi suunnittelumalli. Ja tähän sitten tuodaan nuo lataukset. Mennään tuonne lataukset-osioon. Ladataan tänne omalta laitteelta ensin se hyvää joulua frame ja sitten oma kuva. Ja tapoja on tässä monia, mutta voi edetä ihan sillä tavalla, että täältä tämän oman kuvan raahaa tähän sivulle näin. Ja voi sitä hiirellä asetella jo vähän tähän vasempaan nurkkaan. Ja täältä ottaa sitten tuon filtterikuvan tuohon päälle. Se kannattaa vaikka viiä tuonne oikeaan laitaan ja lähteä sitä suurentamaan niin kauan kun näyttää kivalta. Ja sitten kun sen omasta mielestä on hyvän näköinen, niin voi lähteä sitten tuota omaa kuvaa vähän hienosäätämään. Eli tässä voi ottaa tuon filtterikuvan ja laittaa siihen tämmöisen lukoon esimerkiksi. Ja näin kun se filtterikohta on lukittu tuohon, niin voidaan sitten tuota omaa kuvaa tuolta taustalta ottaa, valita se ja vähän asetella paremmin. Ja sitten kun näyttää hyvältä, niin ei muuta kuin täältä lataa ja PNG on ihan oikein hyvä.
Valmistellaan suunnittelumalli. Tallennetaan tiedostoihin. Ja nyt me voidaan viedä se kuvaana sitten tuonne Facebookiin tai Instagramiin, minnekä haluaa tuon filterin jakaa. Toivottavasti tästä oli apua. Kiitos sinulle ja palataan.